Mä oon Särkkälä Johanna. Mä asun Jyväskylässä tällä hetkellä. Mä oon kotoisin tuolta Keski-Pohjanmaalta, Ylivieskasta. Mä oon kutsumukseltani Jumalan ylistäjä ja Jumalan palvoja. Se on se, mikä on mun sydämen intohimoja. Joo, siinä varmaan lyhyesti. No mä opettelen kyllä varmaan. Tällä hetkellä ollaan vaimo ja äiti. Se on uusi semmoinen projekti ja haaste. Tosi niin kuin haaste. Mä oon ollut niin muusikko, vitsit, jossakin kopissa soittanut ikäni. Nyt mun pitäisi osata tehdä kaikkea muutakin. Niin se on semmoinen, mutta se on ihana rikkaus. Ihan mieletön rikkaus. Mä aloin soittamaan pianoita, koskettimia jo aika varhaisessa vaiheessa, mutta mä en jotenkin hirveästi innostunut siitä. Mutta sitten mun sisko toi meille kitaran, kun mä olin 14 ja se oli niinku, siihen mä ihastuin. Ja siitä lähtien se on ollut niinku tosi selkeä, että tää on se, mitä mä haluan tehdä. Mä aloin kirjoittaa lauluja aika varhaisessa vaiheessa, varmaan viimeistään silloin, kun mä aloin soittaa kitaraa, mutta mulla oli sellainen ongelma, että mä en keksinyt mitään, mistä tehdä lauluja. Ja sitten jossakin vaiheessa mulle tuli semmoinen kuningasajatus, että hei, Raamatusta voisi löytyä laulun aiheita, vaikka mä en ollut uskossa. Ja mä vähän luin Raamattua, mä muistan sen hetken, mä luin Raamattua ja etsin sieltä laulun sanoja. Ja sitten jotenkin mä päädyin kirjoittamaan semmoisen laulun, jonka sanoma oli, että voi kuinka toivoisin olevani Jumalan lähettiläs, enkä ollut uskossa. Mä tulin uskoon joskus, kun mä olin about 17-vuotias. Ja ihan selkeästi Jumala alkoi vetää mua ja tuli uskovia joka ikkunasta ja ovesta kertomaan Jeesuksesta. Mä en etsinyt mielestäni. Ainakaan tietoisesti, en muista etsineeni. Se on ollut mulle tosi iso juttu, että Jumala etsi mua, vaikka mä en ollut kiinnostunut. Se on niin, mitä Raamattu sanoo, että Jumala rakasti ensin. Ja se on ollut tosi iso juttu mulle, mutta sitten maata näkyvissä festareilla mä tein semmoisen ihan uskon ratkaisun. Mä löysin Jumalan, niin vaikka mä olin tehnyt ennenkin biisejä, mutta oikeasti musta tuntuu, että siitä vasta mun koko elämä alkoi. Eli se oli niin suuri muutos mun musiikkiin ja ihan kaikkeen, että sitten mä löysin sanottavaa. Ja siitä alkoi oikein kuplia niitä lauluja sen jälkeen. Ylistys tarkoittaa, ehkä mulle ensisijaisesti se tarkoittaa niin monia asioita, mutta mulle ensisijaisesti se tarkoittaa sitä asemaa, mihin meidät on kutsuttu. Meidät on kutsuttu olemaan siellä kaikkein pyhimmässä. Ei vaan käymään joskus, vaan elämään siinä Isän läheisyydessä. Ja ylistys jotenkin pitää meidän muistissa sen, mihin me kuulutaan ja kenelle me kuulutaan. Niin, Isän läheisyyttä ja toisten johdattamista siihen tietysti. Mä aloitin ylistämään silloin joskus omassa huoneessani, kun mä olin tullut uskoon ja kuului eka kerran ylistysmusiikkia, ihastuin siihen silmittömästi ja aloin heti johtamaan itseäni ylistykseen. Ja sitten siitä pienissä nuorten illoissa ja opiskelijailloissa ja sitten Jumala johdatti vaan ihmeellisesti meidät Kososen Petrin kanssa yhteen ja sen kanssa kierrettiin monta vuotta ja mä tiesin, että Jumala laittoi mut siihen, se oli mun koulutusjaksoni. Mutta oli se muutenkin tosi ihana ja siunattua aikaa ja sitten siinä tehtiin useampiakin levyjä ja sitten 2006 monen ihmisen rohkaisemana mä sitten tein ihan oman sooloylistyslevyn. Ja sen jälkeen, tai siinä samassa syssyssä Jumala puhui mulle myös levyjen tuottamisesta ja kustantamisesta ja niitä mä oon tehnyt muutaman kappaleen nyt. Mahtavaa.
tämä biisi Taivaallinen, se syntyi ihan tämmöisestä ajatuksesta, että mä haluaisin tehdä laulun, joka kertoisi siitä, että Jeesus on taivaallinen kuningas. Ja siitä arvokkuudesta, siitä majesteettisuudesta. Semmoinen haave nousi mun sydämelle ja kun mä olin tämän haaveen ajatuksissani tuonut julki, niin seuraavassa sekunnissa se melodia alkoi soida. Ja mä menin kirjoittamaan sitä ja ensin tuli A-osa ja sitten kertsi ja sitten ehkä pari kuukautta myöhemmin tuli se C-osa. Mutta sen lisäksi, että se kertoo siitä taivaallisuudesta, Jeesuksen, että Jeesus ei ole mitään tässä maailmassa. Jeesus on jotain ihan muuta, Jumala on ihan jotain muuta. Vaikka Jumala haluaa meissä osoittaa kirkkautensa, niin kuitenkin se on niin pientä verrattuna siihen, mitä Jumala on. Niin tokasäkeistössä puhutaan siitä, just mikä palaa mun sydämellä, se läheisyys. Loit minut sydäntäs vasten aina olemaan. Ja se on jotenkin mun mielestä tosi suuri etuoikeus ja tosi tärkeä asia, että mä oon voinut olla laittamassa ihmisille semmoisia sanoja sanottavaksi. Ja se myös haastaa ihmisiä uskomaan siihen, koska sun pitää itse sanoa se. Ja se on totuus. Koska mä tiedän, että monille on ja mulle on ollut kamppailu uskoa se, että Jumala oikeasti hyväksyy mut teoista riippumatta. Mä oon jatkuvasti siinä sydäntä vasten, vaikka mä olisin tänään epäonnistunut ja näin poispäin. Ja se on äärettömän tärkeä viesti.